Hei ja tervetuloa taas pitkästä aikaa bustailemaan niitä koodareita. Multa loppuu kohta viikot tästä vuodesta. Kohta on joulukuu ja me ei olla saatu vieläkään tätä meidän kaikkien rakastamaa bustataan niitä koodareita sarjaa jaksoon numero 100. Joten nyt meidän täytyy ryhtyä toimiin. Jos ei päälty koodaa, niin mä vaan keissin. Ja mitä mä näen täältä mun silmäkulmasta? Se on Office. Ja sehän on aivan selvä tapaus. Ei oo totta. Terroristeilla on 6 kierrosta. CT:llä on myös tapahtunut jotain. Niillä on nimittäin vain 2 pelaajaa, josta toinen ilmeisesti istuu CT-basessa minimapin mukaan. Just tossa noin. Näkyy joku pieni sininen piste. Eikö näykin? Tossa noin. Teroilla epäilty istuu basessa. Ehkä se ei No kyllä se nyt sittenkin jakso lähtee liikkeelle, kun muu tiimi meinas kuolla ja ehkä vihullakin sitten autosnipu ja scoutti, niin on, saattaa olla jonkinlaista syytä epäillä, että sielläkin on kirjaus komennut päällä ja me oikeasti hävittiin rundi, tyypit. Me hävittiin epäilyn ruudussa just rundi. Näitä on 5 vastaan 2. Eli ehkä kaikki ei koodata tässä, paitsi jos me katsotaan tuolla minimappiin, niin noi pisteet liikkuu tuolla melko tolleen nykivään tahtiin. Eli voi syytä olettaa, että tää on taas tämmönen full HVH, eli Hackers is Hacking. Ja aika moni koodaa täällä. Mutta Tero peiton run. Okei. No, eiköhän tää demo aika selvä. Laitetaan pikakelaukselle. Ja pakko nyt sanoa. Viikko sitten, perjantaina, mä pidin erityispitkän striimin, missä me pelattiin jo tosi paljon CS ja myös katsottiin ihan ennätysmäärä Overwatcheja. Ja varmaan 20 Overwatchista 15 tai 16 oli Officesta. Ja mä en tiedä, mitä tää nyt tapahtuu. Office tulee verrattain usein näissä Overwatch-demoissa, mutta mä en oo ikinä nähnyt niin usein. Siis joka demo toisensa jälkeen, me saatiin aina Office, ja jokaisessa spinnattiin, tai vedettiin seiniä läpi, tai vedettiin aimilla, tai pompittiin joku aropupu. Ja mä en sit tiedä, että eri jengi täällä koodarit reportoimassa toisianne peleissä toivoo, että niiden kanssa koodaajat sais sitten sitä kautta Overwatch banni on kiusantekoa, mutta se on nyt tässä vaiheessa tullut jo hyvin selväksi, että se, että jengi koodaa, niin se ei niinku kiinnosta porukkaa, jos ja kun ne jää kiinni. Etenkin kun me saadaan nähtyä nämä Overwatchit, niin aina tulee uusi tilalle ja porukka ostaa näitä CSGO-tunnuksia jostain eBaystä muutamilla euroilla ja sit jos ne saa bännit, tai jos ja kun ne saa bännit, niin sitten ne vastaa uuden. Ja mä en tiedä, mitä näiden ihmisten päässä liikkuu, miksi nämä jaksaa tehdä sitä päivästä toiseen, kuukaudesta toiseen, vuodesta toiseen. Mut sen mä tiedän, että me printataan täällä loistavaa kontenttia katsomalla näitä teidän kanssa. Eikä se ollut siinä. Avustettu tähtäys, avustettu näkymä, ulkopuolinen avustus, mutta häirintää. Sitä mä en nähnyt. Siellä oli koko Tero-tiimi messissä vielä, mut CT:llä oli 3 kadonnut johonkin, mut siinä oli tainnut jäädä ne koodarit tilalle. No, tiedätte mitä tehdään, me avataan keissi, mutta kuten huomaatte, mulla on täällä 3 operaatiotähteä tehtävistä, joten me avataan kukaan tämmönen Operation Riptide-keissi. Nyt, kun sä craftaat mulle sitä boksia, haet sitä jostain teidän palvelimelta, Valve, niin olisiko tää se boksi, mistä me unboxtaan jotain siistiä? Ihan oikeesti, mä haluun sen butterfly knifein tästä, tai jotain. Let's go! Aika avata keissi, Operation Riptide-keissi. Palvelisitko meitä tänään? Kiitoksena siitä, että taas katsoimme yhden demon. Teemme sitä, mitä kukaan muu ei tee. Et sä kyllä meitä palkitse. No, niin. Onks tää niinku, yrität sä sanoa mulle peli, että älä kato näin, se on täysin turhaa. Ja älä missään nimessä avaa keissejä, sekin on täysin turhaa. Oppispa joskus näistä, mutta kun ei, pitää olla tämmönen idiootti. Poikkeuksellista. Tänne ei ole ilmestynyt vielä uutta demoa, joten editoinnin taijalla me odotamme seuraavaa demoa. Minulle se on joko useita minuutteja tai tunteja, teille se on 1 sekunti. Please, älä Office. Mä oon nyt niin kyllästynyt Officeen. Siis yleensä mä oon iloinen siitä, että Office tulee. Se on niinku selvä keissi. Mun ei tarvi ehkä zoomailla sitä demoa niin paljon. Ja oh my god. Overpass Wingman. Let's fucking go. Overpass Wingman. Tää voi olla hieno. Ainakaan alussa ei spinnata, ei katsota alas. Kaveri tippuu päälle. Tähän trollaa omaa. Meni sen alle. Katsotaas mitä täällä tapahtuu. Hävitään siellä Terolle, joka ampuu valoissa. Hienosti ammuttu rastas. Tilannehan on siis 1-1. Ja harvinaista herkkoa, että me päästään itse asiassa Wingmaniinkin tälleen, että kukaan ei spinna, katselee alaspäin. Ja tiedetäänkö sieltä, että visko tulee. No, tietysti sitä olettaa. Ehkä ne pikku steppailut siellä kuuluu. Mennään vielä. Ja aika timanttisesti ajoitettu toi. Ja vielä päähän tuosta nurkan takaa. Joutuuko tässä nyt taas ottaa epäilyshatun päähän? Ainakaan tässä ei vedetä semmoista. Hei, tähän on oma.
Jos ei muuta, niin saadaan kuulkaa tästä häirintä. Eli Grifos, se valottelee omaa. Vaikka tietysti tilanne on todennäköisesti se, että se nyt vaan härnätään omaa trendiä. Ja sieltäkin se spray nyt hakeutuu tosta tuon savun läpi. Tiettyihin paikkoihin ja omasit saa sen kuitenkin se fragin tosta uspilla. Toi sato oli täysin random spämmi tietysti, eipä tossa erittäin onnekasta. En ehkä nyt ihan vielä lähtisi tuomitsemaan, ei tää nyt ole ollut selkeää, täytyy taas tosiaan muistaa, että todisteiden täytyy olla hyvin selkeitä. Sieltä sai kaveri infon siitä, että scoutti on tuolla ylempänä. Tää yrittää katsoa tuohon vasemmalle. Okei, mä ajattelin, että hei, ehkä saadaan kerrankin demo, mitä pitää katsoa vähän ajatuksella, mutta siinä nyt vähän kyllästyttiin siihen, että odotellaan sitä kaveria sieltä savun takaa. Vaan painetaan nappi pohjaa hyvin mekaanisesti kääntyy näin kohti päätä ja savun läpi ja näin. Ja mä sanon pitikin selvää, että wallhacki ainakin löytyy ja jonkinlainen aimi-avustus, koska tommonen käänne tuolla savussa savun läpi suoraan päähän noin mekaanisesti. Ei mun mielestäni synny luonnosta helposta tuuria. Plus, että esimerkiksi sillä ekalla runnilla vai tokalla runnilla, mitä katsottiin tästä demosta, se kaveri tosiaan tuli tosta tuon monsterin vasemmalta puolelta ja oli aika täydellisesti ajoitettu päähän desu. Taas mites tää rundi? Meinaatko meiltäko tehdä tämmösiä aika selkeitä pelauksia? Kyllä tää nyt varmaan kuvittelee ehkä, että se ei olisi jäämässä kiinni tai että tää ei spotattis, mutta onhan täältä aika selkeä. Mun mielestä se vähän härnäsi tota omaa siinä alussa tippumalla sinne alle, silleen, että se tippu, toi timantti tippui tän päälle, niin vähän HP:ta, plus että se valotti sitä. Mä oon aika varma siitä, että kyseessä on trendi, jonka kanssa se vaan pelailee, se härnää sitä, mutta mun mielestä se oli aika selkeä. Valotteli sitä mun mielestä aika tahalla. Voidaan ehkä kerrankin laittaa se. Eli avustettu tähtäys, kyllä se mun mielestä oli aika selkeä. Parissakin kohdassa, kovasti se yritti peitellä, että sinänsä ihan raikasta, että meillä on tämmönen demo, mikä ei ole ihan läpihuuta juttu heti, vaan sitä piti vähän katsoa. Tietysti se on myös uhka niille, jotka katsoo näitä Overwatchia silleen nopeasti, laittaa saman tien kilauksen päälle, jos ne ei tuu kattuneeksi tuota, ne katsoo teillä tänä tähän kliinillä, ne saattaa pistää väärät tuomiot tänne. Avustettu näkymä, kyllä mä uskon, kyllä se vähän siellä savujen läpi ja päähän ja niin poispäin, kyllä mä luulen, että se vähän seurailee ties mihin ammuskella. Mulkopuolinen avustus, sitä ei voitu laittaa, ei spinnattu, ei katteltu maahan, ei b-hoppailtu, häirintä, kyllä se mun mielestä aika selkeästi trollasi sitä sen kaveri hyvästi. Melkein värisuora, mutta juman kautta värisuora jää vajaaksi siitä, saakin b-hopista tai antiaimista tai mistä lie. Erittäin harvinainen demo, ja olipas mukava vaihtelu, kun ei ollut se office tosiaan siellä. Avataan tältä nyt näitä huonoja keissejä pois. Nää nyt pyörii täällä mun inventorissa, niin pakko nää typerät prismat on nyt hoitaa alta pois. Ja kuten tiedätte, pelin henki on tämä. Jos tulee koodari, sit avataan keissi. Ja tää on vähän tyhmä, tää tulee vaan kalliiksi mulle. Eikä siinä. Let's go Prisma, anna tulla. Näytä mulle, mihin sä pystyt. Hemmetisti menee liilaa siellä. Yllättävää, että tämä tuli. Mä olin ihan varma, että me rullataan sitä yli. ABP puukyy. Cool. Kiitos. Se ei ollut sininen. Ehkä pienen pieni palkkio tästä kaikesta meidän kovasta työstä, mitä me raadamme tänne. Airplace-kanavalle pustutaan niitä koodareita sarjan puitteissa. Ei kai siinä. Taas joka kertainen muistutus. Käykää kurkkaamassa Overwatch-demo ennen kuin menette peleille. Tai jos teillä on tylsää, olette koneella, syötte tai jotain, ootatte jotain. Käykää katsoa yksi demo. Shift F2 aukeaa se kaukosääri, millä voi kelata. Ja käykää antamassa niille runtoa. Tulkaa myös kertoa tähän videoon kommentteihin, minkälaisia demoja on tullut vastaan. Oletteko te nähneet enemmän officea kuin yleensä? Jätkää videolle myös yläpöykkö, jos tykkäsitte ja nähdään taas hyvin pian. Se on moro!